Rivieskan musiikkielämän kirkkaimpiin tähtiin kuuluu Jukka Leppilampi, joka tunnetaan persoonallisena ja karismaattisena esiintyjänä sekä puhuttavan hengellisen musiikin säveltäjänä. Kun puhutaan Jukka Leppilammen urasta, tarina alkaa useimmiten siitä hetkestä, jolloin Jukka liittyi Heikki Silvennoisen perustamaan Tabula Raassa yhtyeeseen kesällä 1974. On totta, että juuri Tabula Raasa teki Jukka Leppilammen nimen tunnetuksi koko valtakunnassa, mutta Jukan tarina rockmuusikkona alkoi Ylivieskasta jo muutama vuosi aiemmin. Haloo! Toimii edelleen. Aikamoinen veijari. No, jotenkin kuitenkin vielä. Joo. Hei, sä oot luvannut, että meidän bändistä on jonkinlainen kansio tuolla, olis kyllä. Joo, se on tulevalla matkassa, niin katsotaanpa sinne ja muistellaan vanhoja. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mennään. Joo. Lion Blend, se on muuten se mun ensimmäinen bändi kaiken alkulähteillä. Ja tässä kirjassa hän on luvannut avautua mulle jotain semmoista, mikä saattaa viedä mun hämilleen. Ja te saatte sen todistaa. Näytäs nyt. No siinä on juliste. Voi hyvänen pyssäys. Kattokaa nyt. Kukas tän on tehnyt? Löntti. Ah. Voi et. Siellä sitten löytyy possuauto. Jes, yrppi. Joo. On tää kuule. Sieltä. Täällä on sitten keikkakalenteri, missä on käyty. Onks mä ollut tuolla myös? No, melkein kaikki keikat voi käydä. Tässä on sitten luettelo niin, näistä keikkoja. Onkohan mä ollut kunnossa? Välillä ei. No ei. Jaa. Ei siitä puhuttaa perheohjelma. Tässäkin on tarina, kun tätä taloa valmistui. Me kannettiin kamoja tuonne soittokämpille boksille. Justi, ja siinä sattui sitten sellainen tilanne, että ne tuolta ikkunasta vanhukset kattoi, niin ne luuli, että me ruumiita kannetaan niissä laatikoissa. Poliisit tuli. Eikä. Poliisit tuli katsomaan ja totesivat, että ei mitään hätää. Siinä oli sama. Tää oli oikeasti. Täällä on kaikki nää. Joo. Täällä on Danit ja Sammi Papitsinit. Ja. Kyllä niillä oli hyvää seuraa. Kyllä. Siellä me oltiin. Mitäs Pate, tämä meidän kosketinsoittaja, soitti sulle juuri. Kertoi jonkun kiva muisto, että... Joo, se muisti, soitti kyllä kaikenlaisia juuri tästä. Se ei ollut tämä keikka, vaan se, missä oli Kirka. Joo. Ja tuota, niin siinä kävi sillä lailla, että kun aloitimme soittamaan, niin tytöt tuli ja kirkuvat ja tulivat lavaa eteen. Joo. Ja hitto soikkoon, niin me oltiin innoissaan, mutta sitten huomattiin, että Kirka oli meidän takaa. Ja kun se läks pois, niin ne väkikin mutta siitä ai, se joo, lähti. Joo. Mutta ei kerrota sitä teille. Joo, lähdettiin tavoittelemaan kyseistä fiilinkiä. Joo. Sitten tuli Irvinin säästys virillä. Ja me sanottiin, että emme säästä, emme osaa niitä biisejä. Sullahan se oli helppo, kun sä olit tuota lauluhommissa, niin me sitten Irvini sanoi, että hän soittaa kitaralla niin isosti, soita sää rumpuja ja pitäkää muut soittimet alhaalla. Niin me Irvinin kitara oli aivan mielettömän suurella ja se me painettiin keikka. Aivan mitä sattuu siellä pohjalla. Joo. Sitten hänestä tulee mieleen, kun hän voitti syksyn sävelejä poin, niin me heti samalla iltalla se oli maanantaa ilta se kisa ja keskiviikkona niin. me esitettiin se ja otettiin haltuun homma. Sitten tuota Virin keikasta tuli mieleen myös sellainen, että tuota sä lauloit tätä Sympatiaa. Muistatko? Okei. Joo. Se oli Fredin suomentama ja tuota meillä oli semmoinen hiasversio, huippubiisi. Joo. Mutta esimerkiksi minä ja Pate emme siitä hirveästi välitetty. Niin pantiin autoikkunasta ne sanat menemään ja taivaan tuuli. Ja seuraavalla keikalla sä sitten haet sitä, että missä hitossa sanat. Jätkä. Me päästiin siitä biisistä. Kerro mulle vielä, miksi mä tulin tähän bändiin? Miten mä pääsin? No, mehän ensin käytiin reenaamassa hirveästi, reenattiin ja kaikenlaista hommaa, mutta sitten tuntui, että laulua pitää vahvistaa ja kosketin soitti. No kosketin soittajalle soitettiin puhelinkioskista tuli Remmi Patelle. Joo. No Patehan tuli ja heti reenattiin ja keikalla. Ja
sitten siitä eteenpäin huomatte, että lauluun tarvitaan. Ja sitten Pateolinan suvi pesäpalloottelussa ja tulitte siellä katsomossa keskustelua. Ja sä tulit heti kohta sitten siinä muutaman päivän sen jälkeen. Reenattiin armottomasti ja heti keikalla. Ja siellä kasinollahan se sitten oli eka keikka. Oliko nyt Pepe ja Paradise oli toisena? Joo, muistan. Sä pelastit jonkun lapsen hengen 11-vuotiaana tuossa laiturilla. Mitä kyllä. Mitä silloin tapahtui? No, pikkuveljeni Jerry oli vienyt minun kumisaappaat. Olivat lähteneet ongelle tuohon kavereiden kanssa. Jerry on siis kans jotain 8-vuotias. Sitten siellä oli 6-vuotias Tauno. Ja kun mä tulin hakemaan niitä saappaita, niin oli laittanut jo villavuus, vähän syksyä oli ja farkut jalassa. Ja just kun olin saanut ne omat saappaani jalkaan, niin Tauno putosi sieltä. Hän oli niin innoissaan ja putosi sinne. Tuossa on heti niin kuin yli 2 metriä syvää. Sitten mä olin just kuullut, että kun 2 kertaa menee veden alle, tulee sitten ylös ja jos 3. kerran lähtee, niin ei tule enää takaisin. Ja se sai minut hyppäämään kaikki ne saappaini hänen peräänsä ja mä sain hänestä otteen, jolla minä toin hänet laiturilta takaisin. Ja se oli juuri näin. Virran Molok ei saanut häntä, niin kuin Kalajokilaakso-lehti kertoi sitten seuraavalla viikolla. Urhea nuori mies, 11-vuotias, Jukka Leppilampi pelasti. Onko sulla muita urotekoja täältä Ylivieskasta mielessäsi? Omia urotekoja? No mä sanoisin, että omalla tavalla se on uroteko se, että sä vaan rohkeasti ja hullu rohkeasti lähdet aina sinne, mihin sua sanotaan, että mees nyt laulaa tonne. Ja meillä on nyt meidän koulun kilpailee muiden koulujen kanssa ja pitäisi saada laulaja sinne. Ja mä oon lähtenyt rohkeasti aina mukaan. Ja se on varmasti se, että se on mun paikkani, se on mun lahjani, ei sulla minusta mitään erikoista, mutta olen kyllä edustanut Ylivieskaa. 11-vuotiaana lauloin ensimmäisen kerran radio-ohjelmassa, jonka nimi oli Viihdettä vieskalaisittain. Siellä mä vedin Mozartin kevätlaulu vai mikä se oli. Mitä te syötte täällä siis paikallista? Mikä on niin kuin local herkku? Jaa, kukin on varmaan syönyt omissa koloissaan, mutta jos mä nyt saan sanoa sen, että kun mä arvostan siis vanhempiani suunnattomasti. Äitini, joka on siis lähtenyt jo kouluaikana duuniin, niin kuin hän omassa osuudessaan varmaan saattaa mainitakin. Sitten, että sen mukaan mitä meillä on, me elämme, mutta että me ei valiteta siitä. Ja mä muistan ensimmäisiä aterioita tässäkin paikassa, kun isäni, hän laittoi siis musta paistinpannu ja sitten siinä oli pelkkää läskiä, siis läskinpaloja ja sitten mustaa, kirjaimellisesti mustaa leipää. Ja ne leivät oli siinä ja sitten se läskipannu kuumana tuodaan pöytään ja niitä leipiä sitten kostetaan siihen ja näin syödään. Ja hän sanoi, pojat, syökää, ette syö köyhän pöydässä. Oletteko te semmoisia niin kuin sinä, että omaan tien kulkijoita, koska sähän on pitänyt musiikillisen linjan vastoin kaikkia kaupallisia intressejäkin tarvittaessa kuin paras jästipää. mutta nyt kun katsoo tätä, ei nyt ehtoon, mutta pitkän uran jälkeen, niin oothan sä ihan uskomattoman kova ja jätkä tuotannollas. Kiitos tuosta. Palaan siihen lauseen alkupuolelle, eli oman tien kulkija ja kyllä se näin on.
Muistan, kun mä lähdin täältä, niin siihenkin liittyi se, että nyt mä lähden. Ja sitten tuli sellainen periodi, jossa okei, täällä mä oon ollut, mutta nyt sä jäät. Ja mä lähden. Se on siellä, on suuri maailma ja Tampere ja progressiivinen rockmusiikki. Ja Amerikka ja Kanada. No sitten kohta. Mutta joku semmoinen, nyt mennään eikä meinata. Ja oman tien kulkija. Olen sitä ollut. Siihen liittyy myös paljon sellaista, ehkä se on myös taiteilijan joku semmoinen, mä tarvitsen sen oman tilan, hengittämisen. Vau, siinä se taisi tulla. Ja aina halu mennä eteenpäin, luoda uutta. Kai se on sitten sitä omalla lailla bisnestä. Mä oon maailman toisiksi huonoin bisnesihminen. Ja olen sitä, niin kuin valinnoillaan, niin kuin sanot, niin olisin voinut tehdä kaupallista, mutta kun mä halusin jotain. Omaa tietä. Sanotaan näin, en sano syvempää kulttuuria, vaan halusin mennä, että mitä ihmisyys on. Ja se on kaikessa, se on se mun draivi, mitä ihminen on. Koska mitä syvemmällä mä oon siinä, mitä ihminen on niin itsessäni, niin sitä lähemmäksi mä kuitenkin tulen yhteisöön. Illan pimetessä pääsiäislauantaina vuonna 2016 Ylivieskan asukkaat joutuivat koko yhteisöä syvästi järkyttäneen tilanteen eteen. Tuhopolttaja oli sytyttänyt kaupungin keskustassa sijaitsevan vanhan kirkon palamaan ja muutamassa tunnissa vuonna 1786 rakennetusta puukirkosta oli jäljellä vain kytevät hirret, kivijalka ja rakkaita muistoja. Istun niin kuin tällä asetelmalla sen jälkeen, kun tämä minun kotikirkkoni paloi. Ja nyt se menee niin kuin hyvin syvältä. Saahan näin olla. Jo silloin se pääsiäislauantai, kun olin siis konsertoimassa Turussa sinä iltana ja konsertin jälkeen sitten kun mä avasin puhelimen ja sinne oli tullut viestejä, että Jukka, sun kotikirkko on palannut. Ja heti siinä hetkessä se meni tietysti aivan jotain ja että mä tajusin sen myötä ja kun niin kun näki miten ihmiset reagoi, eikä vaan niin sanotusti kristikansa, vaan kaikki, jotka on elänyt tässä kulttuurissa, tämän kirkon ja sen seurakunnan niin kuin vaikutuksessa, niin kuin tekisi mieli käyttää sitä ilmaisua, tietynlainen turvallinen syli, joka niin kuin joka puolelle antaa sellaisen mahdollisuuden elää ihmisinä, luoda kulttuuria ja tehdä kaikkea sitä, mitä meillä ihmisten elämä on. Ja kun tämä kirkko paloi, niin tajus sen, että kuinka iso merkitys sillä todella on ollut kaikille. Kaikille. Ja kun se oli poissa, niin koko kaupunki hiljeni. Ja ei vain Ylivieskassa, vaan kaikkialla maailmassa, missä olimme levittäytyneet. Siitä tajus sen, että mikä merkitys kirkolla voi olla ja on ollut tällä alueella, tässä kulttuurissa. Ja myös henkilökohtaisesti sen, että vaikka minä en niin kuin täällä asuessani ja eläessäni en harjoittanut uskoa mitenkään erityisemmin, mutta
ne jutut ja elementit, sanotaan, että semmoinen positiivinen Herran pelko, Jumalan pelko, se on täällä ammennettu ja se on vienyt kaikkialle. Se viisaus ja se niin kuin asenne on vienyt sua uusille urille ja rohkeudessa. Koska jos sä häntä pelkäät, niin sun ei tarvitse pelätä ketään muuta. Ja joku sen arvo ikään kuin avautui myös ymmärrykselle ja tajunnalle. Oli kyllä iso ja syvä juttu ja on edelleen niin kuin nyt. Ylivieskassa on käyty sekä surun että ilon hengellinen matka viime vuosina. Kirkko paloi ja uusi on syntynyt yhteistoimin. Minkälainen hengellinen matka tämä on ollut? No näin todellakin koen, että pääsiäisestä 2016 menetyksen surun kautta lähdettiin prosessiin ja matkalle, joka on jatkunut tänne saakka, mutta pääsiäisenä tänä vuonna sitten sai täyttymyksensä. Menetyksen surun kautta toivoa ja iloakin kohti. Minulla on ennakkokäsitys, joka on todennäköisesti väärä siitä, minkälainen sielunmaisema sinun seurakunnassasi vallitsee. En siis esitä omaa näkemystäni, vaan kysyn sinulta, että minkälainen sielunmaisema Ylivieskassa on, Pyhän kolminaisuuden kirkossa? Meillähän on helppo sanoa, että meillä on kirkko keskellä kylää. Näin konkreettisesti se on ihan tässä Valtakadun varressa ja sillä tavalla näkyvissä ja keskeisellä paikalla. Mutta ajattelen, että se myös niin kuin kuvaa sitä kirkon paikkaa ihmisten niin kuin mielenmaisemassa myöskin. Se on keskeinen ja ikään kuin itsestään selvä. Ei niin, että se nyt kaikille jotenkin se polku kirkolle olisi niin kuin ahkerassa käytössä, mutta kuitenkin sitten ehkä juuri sen menetyksen kautta tuli entistä selvemmäksi se, että miten tärkeä se on. Täällä on vahvat herätysliikkeet, tietysti se niin kuin tuo oman niin kuin taustansa ja pohjavireensä tähän kaikkeen elämään, mutta ihan laajasti ajattelee, että kirkko on puhuttanut kaikkia. Jos ajatellaan paikkakunnan tavallista elämää, arkielämää, niin miten tämä herännäisyys ja usko vaikuttaa tällä paikkakunnalla? Täällä on niin kuin kaksi isoa herätysliikettä vahvasti ja muutkin jossain mielessä, eli vanhoillisille stadiolaisuus ja sitten herännäisyys. Ja miten ne nyt arjessa näkyy? Ajattelen, että juuri sinne pohjavireessä, mutta myöskin ihmiset, jotka kokevat kuuluvansa näihin vanhoihin herätysliikkeisiin, niin ovat kantava voima meidän seurakunnassa. Onko sulla kertoa jotain erityisen koskettavaa tilannetta sen palon jälkeen ja sitten tämän uuden temppelin rakennustyön ajalta? Joku muisto? No, mähän en ollut silloin vielä Ylivieskan kirkkoherran virassa, vaan tuossa naapuriseurakunnassa Alavieskassa silloin paloaikaan, mutta olin kuitenkin paikalla siinä paloyön pääsiäisyön messussa, johon kokoontui laajasti ihmisiä. Kukaan tiedä kuinka paljon siinä oli, mutta satoja joka tapauksessa. Ja kyllähän siinä jo oli vahvasti läsnä sekä tietysti se menetyksen suru ja se traaginen järkytyskin. Mutta toisaalta sitten se oli pääsiäisyö ja siinä samalla oli läsnä myöskin vahvasti evankeliumi ylösnouseesta Kristuksesta, joka toi sen niin kuin toivon heti siitä yöstä lähtien. Ja siitä lähtien se oli se ihmisten mielissä ja myöskin puheissa se ajatus, että me rakennamme uuden kirkon. Tämä oli aika pitkä penni, jonka tämä kirkko maksoi. Kuinka kansan karttui se käsi toimi? Kyllä se on toiminut heti spontaanisti palon jälkeen. Ihmiset alkoivat niin kuin omatoimisesti miettiä, että miten,
miten voisi auttaa. Syntyi esimerkiksi sukillakirkkoprojekti. Valtava määrä on niitä villasukkia, joita seurakuntalaiset on kutonut ja niitä on myyty ja tuota, vanhoista kirkon hirsistä on tehty erilaisia käsitöitä ja muistoesineitä, joita on myyty. Mutta sen lisäksi ihan yksityiset ihmiset ja yritykset on tehnyt lahjoituksia, mutta myöskin valtakunnallisesti lähes kaikki seurakunnat on muistanut Ylivieskaa kolehtien muodossa. Kirkkotalakot syntyi tämän keräystoiminnan hallinnoimiseksi yhdessä kotiseutuyhdistyksen kanssa. Sen tavoitteena oli jopa tämmöinen kuin 1 000 000 euroa ja noin 800 000 siitä on saatu kokoon. Se on valtava iso valtava ja merkittävä summa tässä koko prosessissa. Voitko kertoa siitä riemun hetkestä, kun uusi herranhuone valmistui ja tänne ensi kertaa päästiin palvelemaan? No se oli tietysti kirkollisesti suuri päivä, kun se oli pääsiäispäivä ja jotenkin me on puhuttukin tämmöisestä ylivieskalaisesta pääsiäiskertomuksesta pääsiäisestä pääsiäiseen ja kyllä se jotenkin täyttymyksensä sai siinä. Totta kai ensin harmitti se, että ei voitu avata ovia kaikkien tulla, mutta sitten Ylen televisiointi mahdollisti sen, että kuitenkin ikään kuin kaikki tasavertaisesti pystyi osallistumaan jotenkin koen, että suunnitellusti ja onnistuneesti saatiin tämä juhla kuitenkin niissä rajoissa, mitkä oli annettu, niin viettämään. Ilo ja kiitoksen juhlahan se oli. Niin tietysti. Teillä on tuossa pihalla kirkkomaalla tuo vanhan kirkon raunio, ristikirkko penkkeineen, Jumalan taivaan alla. Onko siinä hyvä paikka myöskin sukupolvitiedon siirrolle? No ihan varmasti. Se on ollut meille tosi tärkeä paikka tämän 5 vuoden ajan. Siinä on kokoonnuttu monenlaisiin hetkiin, hautaan siunaamisesta, avioliittoon vihkimisiin, kesäillä hartaudet tietysti, ehkä semmoinen tavallisin tilanne siinä, mutta kesät, talvet siinä on kokoonnuttu ja sitten puhumattakaan niistä sadoista ihmisistä, jotka ovat omatoimisesti tulleet ja hiljentyneet, muistelleet varmaan niitä tilanteita, joita kirkossa on koettu. Mikä sinulle on kaikista rakkainta tässä seurakunnassa? Ihmiset. Joo. Mä nyt tulee 3 vuotta täyteen, kun olen ollut tässä Ylivieskan kirkkoherran virassa. Ja on ollut hyvin konkreettinen tavoite ja tehtävä tietysti olla rakentamassa uutta kirkkoa, mutta se on ollut hengellinen matka ja se on ollut samalla niin kuin seurakunnan rakentamista. Kyllähän uuden kirkon synty ja sen rakentaminen on jonkinlainen saumakohta ja ikään kuin uuden alku seurakunnan elämässä ja jotenkin olen kiitollinen siitä, että olen saanut olla tässä ihmisten kanssa mukana. Tuskasta on parannuttu ja toivo on alkanut elää. Toki näin. Eihän se sitä sano, totta kai edelleen kaivataan ja muistellaan ja hyvin monissa kohtaamisissa kerrotaan se, että missä olit silloin ja toisaalta myöskin niitä tilanteita, joita on eletty ennen sitä.